Mestareiden liigassa homma on toiminut. Tiago Silva avasi hanat Porttua vastaan. Kolumbialaishankinta Jackson Martinez on ollut Porttun onnistujia läpi kauden. Tasoitus on hänelle kauden 13 maali uudessa seurassa. Alakon kärkipaikka lipesi Porttuun hyppysistä PSG:n syliin, kun Ezequiel Lavezzi juhti 2-1 voittomaalin. Tätä maalivahti Helton ei ehkä halua nähdä uudestaan. Carlo Ancelotti saa olla tyytyväinen PSG:n euro-otteisiin. Dinamo Zagrebin